Mikä on maailman pisin vankeustuomio? No, tähän voisi helposti vastata, että mikä tahansa elinkautinen. Mutta maailman pisin vankeustuomio on 141 078 vuotta. Ja tämän ennätyksellisen kakun sai thaimaalainen Chamoy Thipyason vuonna 1989 osallistuttuaan vuosia kestäneeseen pyramidihuijaukseen, jossa tuhansilta ihmisiltä vietiin euroissa satoja miljoonia. Ja koska tämä nainen oli onnistunut huijaamaan myös Thaimaan kuningasperheen jäseniä, oletti hän tietysti viruvansa loppuikänsä jossain pahamaineisessa thaimaalaisessa vankilassa. Kävi kuitenkin niin, että samana vuonna kun Thipyason tuomittiin tähän ennätysmittaiseen kakkuunsa, niin Thaimaassa säädettiin laki, jossa petoksesta tuomittu istuu maksimissaan 20 vuotta, ihan siitä tuomion pituudesta huolimatta. Joten vaikka Thipyason pitää hallussaan pisintä annettua vankilatuomiota yli 141 000 vuodella, istui hän tuomiotaan vain 8 vuotta.